No niin, moikka taas kaikille. Tervetuloa taas uudestaan Splatoonin pariin. Toinen jakso. Mitähän me tänään tehdään? No, otetaan taas matsi. Juh. Mennään. Näin. Tätä kertaa pyydettiin lisää, niin tehdään sitten. Kivahan tätä pelata. Kirkkaalla. Mennään ihan regular battleen nyt. Nyt mä yritän pelaa vähän paremmin. Juu, nyt täällä lataa vähän. Jos kestää hirveän kauan, niin mä skippaan se sitten teiltäni. No, hyvin toi. No, mennään 4 jo. Jos se kohta tuu, niin mä tässä kippaan. Tää on tämmöstä tylsää odottamista välillä, mutta sit kun pääsee pelaamaan, niin sit on kiva. Niin vielä yksi jostain. No. No niin. Ja tuli. Mä yritän pelaa vähän paremmin kuin viimeksi. Ja keskityn pelaamiseen, niin mä oon vaan liian hiljaa sitten. No niin, nyt alkoi matsi. Sitten näin maalaillaan. Saattaa kuulua vähän noita ohjelman ääniä, mutta älkää niistä välittäkö. Pitäisikö laittaa peliä ääntä kovemmalla? Joo, mä laitan nopea. Oho, nyt meni hiljemmalle. No nyt jatketaan. Typi. No niin, nyt on tapa. En saanut tappua, se lähti pakoon. Hamsteripallo. No niin, kuolin taas. No, eikä se haittaa. No nyt mä oikeesti keskityn pelaamiseen. Noin, täältä superjumppi nyt tästä, niin päästä vähän pidemmälle, mutta tässähän voi käydä niin, että joku saa suoraan ampuu, niin sit kuolee saman tien, niin se on toi väli vähän vaarallinen. Nyt jatketaan. Tällä kertaa voisi tätä vetää 2 matsia. Tämä on vähän pidempi video. Jes, no. No niin, nyt mä sain sitä tapon. Viimeksi mä vaan kuolin pakoja. No niin. Granaatti mennään piiloon. Oho. Katsotaan, että ensi matsissa menisi vähän paremmin. Tää voi varmaan hävitä, mutta... Edelleen aina ei voi. Ui. Pitää heittää se loppukranaatti. Minnehän se meni. Jonnekin tonne ylös. Toivotaan, että se auttoi jotain. No en mä tiedä auttoiko se mitään.
yritettiin hävitä. Joo. No. Tulisikohan levelin? Voisi käydä katsoa ostaa jonkun uuden aseen. Vaikka. Ei varmaan tule leveliä, kun me hävittiin. Joo, ei. Joo, pelataan uudestaan. Ensi jaksossa voisi vetää sitten vaikka rankkeliin. Jos siis siellä on kiva rankkeli. Mä en ala niitä... Mikä se Kalm Blitzikö se oli se yksi? Se oli viimeisiä simpukoita. Sitten oli se, missä piti valata tästä areenaa. Sitten keskeltä. Niin ne oli vähän tylsiä. Sitten jos on Tower Controlli tai Rainmaker, niin niitä mä pystyn pelaamaan. Mä siis voin pelata. Jos haluatte. Koska ne on ihan kivoja. No. No tässä mä voin taas puhua sitten odotellessa. Pitäisikö mun kuvat kyllä Fortnite-video, kertokaa. Sitäkin mä voisin pelaa, jos joku haluu. En mä nyt muuta muuttavaa keksi. Ja tota, niillä vielä, jotka ei tiennyt, niin mä kuvasin sen joululahja esittelyvideon, niin siinä tota... Mä näytin mun Switchin friendcodin, niin sieltä saatte lisätä mut kaveriksi, jos haluatte. Mä hyväksyn pyyntöjä sitten. Niin, aloitetaan matsi taas. Tulisiko nyt se toinen mappi? No tulis. Totta kai tulee, kun mä pyydän. Aluksi tän spavnin luota, niin on sitten siitäkin maalattu. Koska sinne ne vastustaa, että harvoin pääsee, niin... Ja kaikissa mapeissa ei edes pääse sinne tyytympältä, niin se on hyvä maalata. Saa pisteitä sitten. Nyt pitää tulla voittamaan, haluan välillä voittaakin. Vähän inkkiä tänne näin. Muuten kun mulla on nää tuplapistolit, niin nää aloitettais on kiva jutun, kun painaa vietä. Nyt vedetään hamsteripallo. Vähän tänne. Siellä on vastustaja. No ei ehty sen luo vetämään. Räjähti joo. Siellä se menee. Jes, tappu tuli. Nythän mä pelaan vähän paremmin kuin viime alussa. Ja nythän mä siis pelasin joku. Taas totuutamme vähän, kun en mä vähän aikaan tästä jostain syystä pelannut. Tänään varmaan pelaan sit muutenkin kuin videolla, kun en mä nyt vaan kuvaa 100 Splatoon-videossa hetkessä. Tai mä viitti kuvaa niin liikaa, kun ne ei niin tästä välitä, niin ne ihmettää, miksi mä teen vaan tätä. Milloinkohan mä ehtisin kuvaa 50 tilan spesiaalin, ja nyt mä en sano edes mikä se on. Jes, pois. Siinä oli tyttö. Tappo. Kolmas tappo. Monta tappoa mä sain? En mä tiedä. Mennään tonne superjumpilla. Noin. Minuutti vielä peliä. Ui. Musta tuntuu, että mä hävitän tää. No, lähtihän se. Näin mä tein, mikä siinä on. Niin. Ui. Toinen taas tappossa. Haluan epäätä. Tänne täällä oli keltaista aluetta.
Noin. Onko tää kamera vähän kääntynyt? Ainakin kokonaan näkyy vielä. Hyvähän käännästä. Taisin osua siihen. Sanokaa, jos niin kävi. Mutta taas me hävittiin. Ja nyt musta tuntuu, että mä olisin lopettaa kuhaamisen tähän. Taas kaksi häviötä. Mä kuvaan varmaan jonkin toisen jakson, mutta tää jakso voisi loppua sitten tähän. Juu. Eli kiitos, että katsoit. Muista tilata kanava ja tykätä videosta ja jakaa kaverille. Ja kommentoi jotain hassua tonne alas. Okei. Okay. Joo. No, se olisi sitten moikka moi.